Ootko rakastunut vai alitajuisesti koukussa kaaukseen ja draamaan? Tämä on kieltämättä vähän raflaava otsikko videolle, mutta pysähdytään hetkeksi näiden teemojen äärelle. Ja varsinkin jos tunnistat, että oot suhteessa tai olet ollut suhteessa, jossa ei ole ehkä oikein koskaan ollut sellaista jotenkin vakaata tai rauhallista, vaan siellä suhteessa on ollut jotenkin toistuvaa ää, intensiivistä konfliktia, ollaanko eikö olla, kuka on kenen kanssa, voinko mä luottaa, kuka sanoo mitä sanoja, nyt erotaan ja nyt sitä ja huh, nyt tätä. Eli se suhde ei oikein koskaan ole päässyt sillä lailla asettumaan. Um, yksi tosi iso altistava tekijä sille, että miksi me saatetaan löytää itsemme tällaisesta suhteesta, joka on enempikin kaoottista kuin turvallista, vakaata rauhallista, voi olla se, että meillä on ehkä siellä lapsuudessa tai nuoruudessa sellaisia Kiintymyssuhdehaavoja. Siellä on ehkä ollut epäluottamusta tai on tullut mitätöidyksi tai on turvattomuutta. Eli me tunnistetaan tällainen kaottisuus tutuksi. Eli meidän alitajunta tunnistaa, että okei, tämä on niin kuin rakkautta, tämän mä tunnistan. No myös sellainen altistava tekijä voi olla sellainen hyvä uskoisuus ja aina halu uskoa toisen potentiaaliin. Ja valitettavasti sellaiset ihmiset, joilla on aivan ihania ja superarvokkaita piirteitä, niin kuin just vaikka semmoinen sovinnollisuus, tämmöinen korkea lojaalisuus, eli halu niin sinnikkäästi olla lojaali toiselle ja uskoa siihen, että hei me yhdessä työstetään tätä niin nämä piirteet saattaa valitettavasti tulla käännetyksi itseä vastaan, jos toinen osapuoli suhteessa on jotenkin turvaton tai epävakaa, tai joskus puhutaan myös näistä narsistisista piirteistä tai tällaisesta traumakiintymyssuhteesta. Ja jos tällaisessa suhteessa on, niin on usein pää tosi pyörällä. Että ei oikein enää tiedä, että mikä on mitä ja mikä on kenenkin lapsuuden haavaa ja kuka reagoi miten. Ja se on helposti tullut sellaiseksi vähän sumeeksi mössöksi. Eli siksi toivottavasti tämä video voisi myös auttaa vähän selkeyttää, että mitä niin kuuluu turvalliseen rakkauteen. Kauteen ja mikä sitten menee sinne draamaan puolelle. Samaan aikaan on tosi viisasta hyväksyä se. Että ei niinku sellaista täydellistä unelmien prinssiä tai prinsessaa. Tai täydellistä suhdetta ole jossain, missä ei ikinä nousisi mitään vaikeita tunteita. Eli en yritä luoda sellaista epärealistista kuvaa. Se, mikä on vaan tosi keskeistä, että miten niitä vaativia asioita käsitellään. Traumakiintymyssuhteessa, niin siellä ollaan jatkuvasti sellaisessa, sellaisella kehällä, että siellä vaihtelee sellainen valtava toivo, sitten kriisiytyminen, pettymys, hyvittely ja taas valtava toivo. Ja tämä on hirmu, uuvuttavaa ja kuluttavaa. Eli jos pohtii, että minkälaisessa suhteessa mä oon, niin pysähdy rauhassa ja vaikka ihan kirjoita se sun tai tämän suhteen ihmissuhdehistoria auki, että miten tämä on oikeastaan mennyt. Um, sellaisessa turvallisessa suhteessa ja, ja rakkaudessa, niin siellä todellakin, niin kuin sanoinkin, niin totta kai voi nousta epävarmuuksia ja on tosi tärkeääkin, että voidaan käsitellä vaativia teemoja, mutta sellainen repivä, mitätöivä, hylkäävä, petollinen, sanotaan yhtä, tehdään toista, mihinkään ei voi luottaa, semmoinen sieltä puutuu, puutuu, uupuu, <laughs> puuttuu, ja uupuu. Ja usein kyllä me missämme jollain tavoin tiedetään. Me ei vaan aina haluta kuulla ja luottaa siihen, että mitä mä tunnen, mitä mä tiedän. Jos me ollaan koukussa tällaiseen kaaukseen, niin siihen on moni syitä ja itseään ei pidä siitä missään nimessä syyttää. Mut se voi tehdä aika paljon sille omalle itsetuntemukselle ja sille, että hei, mitä nyt, jos mä itse tunnistan, että itse asiassa tämä, mitä mä nyt, niin kuin missä mä oon, niin tämä itse asiassa on rakkautta, vaan tämä on sitä, että mä oon koukussa kaaukseen. Tällaisissa suhteissa on myös tosi tyypillistä, että meillä tulee siihen kumppaniin semmoinen projektio, vaikka siitä hylkäävästä isästä tai poissa olevasta äidistä, että me vimmasesti koitetaan myös niin kuin hakea toiselta sitä, mitä ollaan ehkä lapsena jääty vaille. Ja osa tästä kaottisuudesta on myös sitä, että me itse ollaan vähän niin kuin avuttoman lapsenkin roolissa. Että mä oon alta vastaajan kohdassa. Mä oon riippuvainen tosta Äidistä ja isästä ja mä oon niin tottu, tottunut siihen, että mä aina kaipaan, mä oon niin tottunut siihen, että on ne toistuvat hylkäyskokemukset, että mä en niin kuin pysty tavallaan tekemään sitä aikuista valintaa, että hetkinen, mitä tää tapahtuu ja mitä mä oikeasti valitsen. Ja tää siis jälleen kerran ilman mitään syytöstä tai tuomintaa. Tiedän todellakin itsekin, mitä se on, kun on sellaisessa avuttoman tai hätääntyneen lapsen moodissa. Siellä on sellainen olo, että ikään kuin mä en voisi, voisi valita. Ja sitten samalla on kauhean tärkeää nähdä, että, että mikä minusta suostuu tähän. Olisi aina paljon helpompaa vaan vaikka syyttää toista, tai lukea vaikka pelkästään narsismista tai traumakiintymyssuhteista Ja todeta vaan, että ne on, ne on niin kuin noi ja en minä. On tosi tärkeää saada tietoa näistä ilmiöistä. Mutta jos mä olen tässä, niin mulla on tässä se osuus, että miksi mä valitsen tämän, miksi mä oon tässä. Ja siihen kannattaa nimenomaan valtavalla ymmärryksellä, myötätunnolla, lempeydellä, uskaltautuu kattoo. Ja tämä voi just olla sitä, että joutuu huomaamaan itsessään, että ei vitsi, että vaikka tämä mun, nämä mun arvokkaat piirteet, tämä sovinnollisuus ja lojaalius, niin tässä nämä kääntyy mua vastaan. Ja se ei tarkoita, että niistä piirteistä pitäisi päästä eroon. Ei, älä ihmeessä ne on arvokkaita piirteitä, mutta samaan aikaan on tosi tärkeää opetella niitä terveitä rajoja, tervettä itsekunnioitusta ja sitä, että hei, että mä en, niin kuin, mä en ylisopeudu tällaiseen. Tietyin tavoin, tietyin tavoin draamaan tarvitaan kaksi Tämä ei ole ihan absoluuttisesti näin, koska yksi ihminen voi todellakin tehdä kaikkeensa, että hän saa draamamyllyn pyörimään. Ja samalla me voidaan lähteä siihen enemmän mukaan tai vähemmän mukaan, mutta mitä vähemmän sä lähdet, niin aina sen parempi niin sulle itsellesi kuin sille suhdedynamiikalle. Ja se onkin sitten kiinnostavaa, että hmm, mitä itse asiassa sillä, että mä lähden vaikka draamaan, niin mitä mä sillä vältän? Koska draama tai tämmöinen epäterve suhde, se vie ihan hirveästi meidän elinvoimaa, voimia, psyykkistä jaksamista. Meillä on ole niin voimia välttämättä silloin vaikka keskittyy niihin asioihin, mihin me voitaisiin vaikuttaa. Mikä kaikki tavallaan, jää paitsioon kun se huomio on jatkuvasti siinä dramaattisessa suhteessa ja ähm, sitten taas semmoisessa vaka vakaassa turvallisessa rakkaudessa joka ei edelleenkään ole täydellistä ei, mutta siellä on tilaa olla oma itsensä siellä on tilaa sille, että yhdessä käydään läpi vaikka niitä vaikeita asioita. Siellä voi olla tilaa sille, että sovitaan vaikka pelisääntöjä. Siellä on selkeyttä. Siellä voidaan niin kuin luottaa, että, että se mitä sanotaan ja miten toimitaan, ne on linjassa. Se on johdonmukaista. Ja sellainen suhde on parhaimmillaan voimavara valtaosan ajasta. Toki parisuhteissa hyvissäkin on, niin kuin, on vaiheita ja niin ne ei ole aina jotain vaahtokarkkisadetta, ei todellakaan, mutta siellä on tietty vakaa pohja, johon niin kuin, voi luottaa. Kuuntaa sitten siinä kaoottisessa suhteessa, ollaan jatkuvasti siinä epävarmuudessa, joka on hirmu myös niin kuin hormonaalisesti virittävää. Eli me voidaan siis myös koukuttua siihen epävarmuushelpotus, epävarmuushelpotus. Ja tämä joskus nyt sotkee meidän mieltä sen suhteen, että tämä intensiivinen sahaus olisi rakkautta tai intohimoa. Uh, se voi olla koukuttavaa, mutta rakkauden tarkoitus ei ole olla niin hylkätty lähelle, hylkätty lähelle ja ollaanko eikö olla se on sitä saakelin draamaa. Ja joskus tosiaan, jos me ollaan totuttu tällaiseen kaoottiseen rakkauden malliin, niin me voi olla vaikea tunnistaa tai tuntea, kiintymystä tai ihastusta sellaista vakaata, tasasta kohtaan, koska me saatetaan näyttää, että uff, tylsää. Siis toki on aina paljon mysteeriimpää, että miksi me kiinnostutaan ja kenestä kiinnostutaan, mutta on vaan kiinnostavaa tutkailla, että miksi mahdollisesti tasainen herättää mussa vastustusta. Uh, on Yleensä on niin, että jos meillä on turvaa, niin silloin aidosti haavoittuvaiset asiat pääsee nousee esille. Ja se on muuten ihan erilaista kuin se, että suhde koko aika haavoittaa lisää tai jopa niin kuin uudelleen traumatisoi. Nämä on rankkoja aiheita ja toivon, että oot itsellesi armollinen, varsinkin jos oot kaottisessa suhteessa, niin älä syytä itseäsi. Siellä on luultavasti tosi ymmärrettäviä syitä, että miksi oot niin kun alkanut pitää tätä rakkautena. Sä oot luultavasti tosi rakastava, tosi sitoutunut ja vilpittömästi odota toisen muuttumista. Että älä hetkeekään syytä itseäsi siitä, että sä oot halunnut rakastaa. Ja sitä mä en kiellä, etteikö varmasti olisi myös rakkauden tunteita. Ihan, ihan, varmasti voikin olla. Mutta tosi monesti ne meidän rakkauden tunteet liittyy myös siihen meidän fantasiaan toisesta. Kuka mä tahtoisin, että toinen on tai kuka hän oli siinä alussa. Eli voi olla hirmu vaikeaa kohdata sitä, että mitä tässä suhteessa ihan oikeasti tapahtuu, Jatkuvasti tässä ja nyt. Mikä tässä on toistunut? Vinkkaan hei vielä siitä, että jos sä haluat avata itsellesi sitä, että mitä tämä mitä niinku on, niin kirjoita se suhteen aikajana auki ja ole jotenkin tosi rehellinen itsellesi, että hmm, jos mä niinku kuulisin, että mun paras ystävä on tällaisessa, niin minkälainen tunne mulla tulisi siitä? tulisiko mun semmoinen tunne, että on rakkautta, vai miltä se, miltä se sulle vaikuttaisi? Jos kaipaa tukea epäterveestä suhteesta toipumiseen ja irtaantumiseen, niin mun ja Jenni Kiviniemen verkkokurssi aiheesta on nyt tarjouksessa. Käy ihmeessä tutustumassa www.inhimillinenitsetuntemus.fi tai sitten tuolta mun bion linkistä et oo yksin ja et oo ainoa ja näistä asioista on mahdollista toipua.